jotenkin tää meni taas ihan perseelleen tää videon kuvaaminen. Onnistuin hukkaan alkuperäisen ääniraidan tästä, joten mä nyt duppaan tähän alkuun nää. Tässä mä nyt selitän siitä, miten mun inboxiin on tullut aika paljon viestejä viime aikoina, kun jengi on aloittamassa grillikautta tai ostanut uutta grilliä. Ja sit vähän ihmetellään, että miten tätä hommaa ajetaan, niin tässä pikkasen pidempi, itse asiassa tosi pitkä tutoriaali aiheesta, miten minä hiiligrillaan. Ensimmäisenä pitää valita grilli. Tässä mulla on demonstraatiossa tämmönen noin 100 € hiiligrilli. Suosittelen jättää tommoset noin 1000 € kaasumikrot sinne kauppaan, mutta jos on pinkka kunnossa, niin panosta sitten Kamadoon. Mulla on tämmönen Bono Grande, tää on noin 800 €. Niitä saa kyllä ihan muutamalla satasella ihan päteviä laitteita. Seuraavaksi pitää valita sitten grillihiilet. Ensin sä voit joko mennä lähikauppaan, napata tommosen pirkka grillihiilen mukaan ja saat tällaista morkulaa. Tai sitten sä voit tehdä asiat oikein ja panostaa kunnon hiiliin. Tässä tapauksessa Anset Karokaali, kovat puuhiilet, jonka tuloksena pussista löytyy tällaista morkulaa. Jokainen varmasti huomaa eron. Sitten pitää miettiä, millä ne hiilet sytytetään. Sä voit ostaa semmoista sytytysnestettä, valella noi kaikki hiilet sillä sytytysnesteellä ja sen jälkeen maistella sitä pihvien pinnalta, miltä se sytytysneste maistuu. Tai sitten sä voit tehdä asiat oikein ja käyttää sytytyspaloja. Sitten on 2 tapaa sytyttää hiilet. Joko tommosella piippusytyttimellä, eli toi sytytyspala lyödään tonne, hiilet siihen, se on muutama minuutti. Niin hiilet on täydessä tehossa, täydessä liekissä. Tai sit voi tehdä niin kuin minä tässä, eli lyödään se sytytyspala tonne hiilien alle, annetaan niiden hiilien syttyä rauhassa. Tuossa etuna se, että me saadaan pikkuhiljaa lämpöjä nouseen, kun tolla taas sitten ne lämmöt on heti siellä maksimissaan. Nyt kun tehdään slow and low, niin tosiaan käytän tätä metodia. Sytytyksessä kaikki luukut auki, eli jokaisessa grillissä, hiiligrillissä tommosia luukkuja löytyy. Kaikki mahdolliset luukut auki, kansi auki niin kauan, kunnes hiilit on kokonaan syttynyt. Sillä välin kun hiilet syttyy, niin on hyvä mennä valmistelemaan ruokaa. Tässä ripsit, niistä toi kalvo pois, sen jälkeen vähän sinappia, Misklosen Sweet and Smokea pintaa. Tänään pääsee myös testaamaan noi uudet Misklosen PPQ-kastikkeet. Toi Carolina Goldi erityisesti kiinnostelee. Sitten kun hiilet on syttynyt, niin pikkasen luukkuja kiinni. Sille aika pienelle, niin nähdään vähän, että mihinkä ne lämmöt sitten tulee asettuun, että voiko sinne lihoja laittaa. Homma jatkuu. Lämmöt nousi tonne 175, eli vähän liian pitkälle noille ripsille. Lyötiin luukkuja enemmän kiinni. Toisaalta täällä tuulee aika paljon, eli tämmöisellä kovalla tuulella ja tosi pahasti valskaavalla grillillä niin lämmön säätely noilla lärpäkkeillä on aika haastavaa. Mutta ei mitään, heitää ripsit sinne vaan. Kyllä me saadaan tässä ajan kanssa niin lämpöjä laskettua, kun pidetään luukkuja kiinni ja sitten vaikka vähän siirrellään hiiliä pois. Sitä kautta hiilien määrällä säädellään sitä lämpöä. Ripsit grilliin tonne epäsuoralle, eli pidetään hiilet toisella puolella, piha toisella puolella. Ja tää nimenomaan silloin, kun tehdään tämmöstä slow and low. Jos mulla olisi tässä joku naudan ulkofilee tai muu vastaava, niin antaisin noitten hiilien oikeasti kunnolla syttyä ja sit vaan pihvi toho helvetin tulille. Tää hiilet niin lähelle pihviä kuin mahdollista. Ja siinä muutama minuutti. Mutta nyt kun mennään semmoista about 4 tunnin grillausta, niin aluksi tonne epäsuoralle. Nyt kun tosiaan tuulee sen verran paljon, niin en saa noita lämpöjä, vaikka kaikki luukut on kiinni. Ja grilli vuotaa sen verran, että tuuli puhaltaa niitä lämpöjä koko ajan ylöspäin, niin lähi vähän sekoittaa noita hiiliä silleen, että hillitään sillä sitä lämpöä. Eli hiilien määrällä kautta sit siitä, että miten ne on aseteltu, niin sillä pystyy myös aika tehokkaasti lämpöjä säätelemään. Sieltä ne lämmöt lähti laskee mukavasti. Nyt ollaan 150. Se on ihan ok. Voisi laskea vielä parikymmentä astetta alaspäin, niin olisi optimi. Olennaista hiiligrillaamissa on se, ettei jatkuvasti availla luukkuja, koska joka kerta kun avaatte luukun, niin ensin lämmöt karkaa
sen jälkeen hiilet saa lisää happea ja sitä kautta ne syttyy ja lämmöt taas nousee. Eli vältetään sitä jojo-liikettä, pidetään se kansi kiinni. Ne ripsit siellä kyllä pärjää. Eri asia tietysti sitten, jos tehdään jotain naudan sisäfilettä siellä nopeilla, niin silloin on turha laittaa edes kantta kiinni, vaan antaa hiilien tehdä se duuni. Mutta silloin kun vähäkään pidempää paistetaan, niin pidetään se luukku vaan maltilla kiinni ja seuraillaan lämpömittaria. Nyt olisi 4,5 tuntia takana. Hiilet näyttää tolta. Toki äsken heitin ne muutamat lehtipuuhiilet tosta maasta grilliin. Siitä ripsien selkään noin Misklosen uutuudet testiin ja jälkkäriksi vähän lime jalapeno Proitsun paistileikkeitä. Jaha, ja loppuu vielä tyyppaus tästä Misklosen Carolina Goldista. On erilainen, tosi sinappinen. Ehkä oman makuun ripsien kanssa mä pidän enemmän perinteisestä semmoista makeesta PPQ-kastikkeesta. On tämäkin makea, mutta ei missään nimessä ole huono. Mutta mä luulen, että mä itse löydän tälle kyllä possusta ja kanasta toisessa muodossa vielä. Saa niin kuin enemmän irti. Ehkä ripsit vanhan kunnon PP-kastikkeen kanssa, mutta on ainakin erilainen ja suosittelen kyllä testaa. Sitten oli tää Basic PPQ-kastike, niin ei niin makea, niin kuin moni vastaava kaupan hyllyltä löytyvä marinaadi, mutta erittäin pätevä sellainen. Varsinkin jos ei pidä ihan niin ällömakeesta PPQ-kastikkeesta. Toimii molemmat. Ja loppuu vielä yksi täydellisen ripsin määritelmä. Silloin kun liha irtoaa luusta täydellisesti, niin ollaan asian ytimessä. Ja sitten vielä loppuun, kun grillaus on valmis, niin kaikki ilmaluukut täysin kiinni. Hiilien pitäisi sammua sinne, paitsi jos tuulee ja on vuotava grilli, niin silloin ne eivät sammu, vaan palavat loppuun.